Mitä sä teet, Ellu? Kerro, mitä sä teet? Taikina. Taikina, piparkakku sä teet, eiks niin? Joo. Tässä onko sä tehnyt tän? Muuminpeikko piparkakku. Aika hieno. Sitten mä menen suoraan. Sulla on varmaan hyvät. Ellinan piparkakut. Ja sinun piparkakut. Sun tulee varmaan paremmat kuin Allun. Kato tänne, Ellu. Sano hei. Hei. Hei hei. Ketä tulee pari päivän päästä, Ellu? Pappa. Joo, mutta ketä toinen tulee papan jälkeen? Joulupukki. Joulupukki. Ja mitä joulupukki tekee? Mitä joulupukki tekee? Paketti. Paketit. Ja mitä sä annat joulupukille? Tutti. Tutti? Annatko vai? Ei minä. Et sinä vai? Ketä antaa sun tutin joulupukille? Minä. Sinä? Onko hyvä taikina? Miltä se maistuu? Miltä se piparkakkutaikina maistuu? Maistuuko se piparkakulle? Joo. Sano heippa. Heippa. Tuo tänne sano heippa. Heippa. Kato kameraa. Kato kameraa. Kato